Ja siihen Wild Wild, kiitos. Thank you. Mutta ei yhtään extra wildia. Tämä pitäisi olla ihan maaginen. Ei olekaan, raka. No. Sinne tulee yhdet lisää wildit. Saahanko ees tota luharia? Tuskin. Saatte ihme. No saattais tää ehkä krakaa ollakin. Ehkä. Ja ihan pikku betseellä. Parikymppiä laittoin ja tämmönen pienoinen haistelu. Haistelu. On se karka. Oikealla puolella olisi pinkkejä. Mut ei siinä tee paikkaa kyllä olla. No ei siellä ainakaan. Ai niin, äänet ei ollut päällä. No sinne jää pinkkejä vielä. No juu, siellä. Siellä. No, pelimerkkejä. Pelimerkkejä. Kyllä. Hyvä. Ja täällä on tämmönen kisa menossa tota, ja tässä vaikuttaa, kuka saa suurimman X-määräisen voiton. Ei se, voitetaanko tässä nyt vaikka 1 000 000 euroa, sillä ei ole merkitystä, vaan sillä, kuka saa suurimman X-määräisen voiton. 23 tuntia on skabaa vielä jäljellä, ja ykkönen, kuka tämän voittaa, niin olikohan se 1500 taalaa. Niin se taittaa olla. Että kannattaa pikkupanoksilla kokeilla pelata aina joskus silloin tällöin. Tällä hetkellä on 10 niin kuin varmaa. Tokihan tämä sijoitus sitten muuttuu tässä, kun täällähän pelaajia tulee lisää koko ajan. Ja minimipanos on 20 senttiä, mutta mä nyt 40 sentillä kokeilen. Että jos sattuu kärähtämään vaikka pinkit, niin on sitten edessä peruspinkit 300 euroa ja tuplapinkit 600. Mutta ei tässä ole järkeä ruveta millä euron panoksella pelailemaan, koska tota, minimi on 20 senttiä. Ja se on ihan sama, pelaat sä 20 sentin, 40 sentin, 4 euron vai 10 panoksella. Koska se X-määräinen voitto vaan ratkaisee. Noni. Ja sitten luhari ja kaksi hyvää. Hyvin rullaa. Nyt pitäisi tämän olla kyllä aivan helkutin hyvä. Ei ole hyvä. Ei tää ei ole oikein semmonen. No. Lisää wildeja. Kaiva toi tuhoaminen. Kaiva. Ei se. Hitto, kun nyt saatais tuo tuhoaminen. Kaiva. Hyvä. Nyt. Mikä viilto? Viip. Mutta täällä on välissä näitä. Ei. Eihän se riitä. Voi vittu. Hei. Toi oli nasty. That was dirty. Toi oli paha. Hyi. Nyt oli paha. Joo. Ei minnekään. Hirmu pötkylä, mutta emme saa edes tuota luharia. Kuka ties? Pukki ties. Ja sitten luharia, kiitos. Jaha. Wild Wild. Thank you. Ui, ku ois pinkki. Hyi. Ei. Kyllä kiusii. Joo. Niinpä niin. Kyllä tää niinku koko ajan vaan jotakin siellä meinaa tehdä. Ai, olisi tarvinnut kyllä nyt paremman tuon
epävakkoa ja nuo jäi tuonne. Ei. Ei, ei, ei. Joo, tosissaan, niin kyllä tästä koko ajan niin semmoista pientä niin kuin liikehdintää niin on havaittavissa. Eikä balansekaan kyllä laske aivan kuin lehmän häntä. Hyvä. Okei. Ja melkein tietää aina, että mikä täältä on seuraavaksi tulossa, että onko tää hyvä vai huono. No. Yllättääkö karka? Yllättääkö? Saahan vielä toi viilto. Sieltä tulee nimittäin siniset. Sitten wild viilto sen jälkeen. Yllättääkö? Hetkinen! No niin, sitten tiedät mitä tehdä. Joo, joo. Mut kyllä on ihan huomaa selvästi, että on niinku on tota tekemisen meininkiä nyt. Nyt ei kesken jätetä tätä touhua. Heti kun rupesin kehumaan, niin sittenkö alkaa lehmän häntä laskemaan? Minä aina jinksaan nämä hommat. Jumalaare. Ei, kyllä se on kuulkaas. Tämä on sovittu diili kolmisilmäisen mutterin kanssa, että tuplopinkit sieltä luirahtaa. Näin se vaan on. Nyt pitää soita tulemaan ne pinkit. Tuplana pikkuhiljaa täällä on muut näköjään kirineet meistä ohi jo. Olemme sataa sijalla. Hei hei! Nyt loppuu se puhaltelu ja alat ruveta tekemään sitä, mistä sovittiin. Kuunnellaanpas tähän väliin vähän Galen musisointia. En tiedä haluatteko, mutta kuunnellaan nyt kumminkin. Minä laitan täältä karkan hiljaiseksi ja ei kun let's go! Ja sitten takaisin sorvin ääreen. Melkein meni oikein. Kukaan ei tiennyt, eikä tiedä, mitä kappaletta minä yritin parhaani mukaan soittaa. Jumalaa. Joo, oikea mestari virtuoosi. Hei! Mitäs täällä nyt tapahtuu? Kuinka meidän diilille kävi? Lentikö se niin kuin roskapönttöön? Hei hei! Mitä kuuluu? Ja sitten vielä tuosta noin ja noin ja nyt sitten. Alappa ruveta veivaamaan. Okei.
Okei, mut nyt ois pitänyt saada tämä. Tämä, no onhan siinä noita. Ui. Minä ajattelin, että tuliko siltä big win. Ei tullut. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tulee oranssia. Ei riitä minnekin. Melkein 6 euron voitto tuli kumminkin. Jos ei koita, ei voita. Näin se menee. Minä kiitän Karka sinua siltikin. Tiedän, että tuplopinkit odottavat siellä varastossasi. Tiedän sen. Näistä pikkukeltaisia. Ei. No vielä saatiin vähän. Vähän vielä. Häntää nousemaan. Aina täytyy, muistakaa aina kiittää Karkaa. Kävi miten kävi, aina täytyy kiittää. Viimeinen rykäisy. Vielä. Noni, noni! Oisko ollut törkeä? Oisko ollut törkeä, kun tuosta olisikin tuplapinkit tullut viimeisen 20 sentin? Joo. Ois ollut kyllä härski. Todella härski. Koitahan nyt laskeja. Pois. Kiitoksia Karkalle. Kyllä on oikeasti niin älyttömästi maksanut viime aikoina, että ei mitään järkeä. Olihan siinä. Pikkiviiltoja oli ja tuhoamisia ja vaikka ja mitä.